Moi moi! Keskiviikko ja videoblogin aika. Kaupunkisuunnittelulautakunta kuulumisia. Jälleen kerran, koska ne nyt useimmiten sattuu olemaan aina keskiviikkoisin ne kokoukset. Ja olipa muuten mielenkiintoinen kokous tänään. Kirjoitinkin siitä kirjallisesti heti Facebookiin välittömästi, kun tämä asia oli tapahtunut. Mutta joo, kyllä huomaa, että vaalit lähestyy ja ehkä ilmassa on myös vähän semmoista huononlaista populismia. Minä itse näen, että populismi on erityyppisiä ja tapaisia. Ja nyt on myös semmoista vähän huononlaista populismia ilmassa, kun asetutaan tolla tavalla tekemään oikeastaan niin kuin lautakunnassa, mikä on kohtalaisen ei-poliittinen, niin tuommoisia poliittisia linjauksia ja rajavetoja ja loppupeleissä tosiaan niin, että vedetään koko homma pois sen takia, että pelataan äänten menettämistä. Mutta ihan mielenkiintoista oli katsoa vieressä, että jaha, vai tämmöinen käänne. Mutta kiireinen viikko jälleen kerran, mitäpä muutakaan, paljon kokouksia, paljon erilaisia muita systeemejä, hommia, työntekoa ynnä muuta. Taas vaan hatusta kiinni pidellään, katsotaan kalenteria ja liikutaan kovaa vauhtia paikasta toiseen. Että tämmöistä aina välillä on, enempi vähempi. Ja ei sen kummempia kuulumisia. Viisauden hammas on parantunut hyvin ja homma jatkuu kovalla tahdilla kohti syksympiä kelejä. Nähdään taas ensi keskiviikkona. Moi moi!